yrityksessään onnistu, kun bonusvapari ohi. Näin haastaa Beijeri. Loistava urheilullinen suoritus ja Sara Beijeri kyllä vain. Kyllä, siirtymähyökkäys ja Ruotsi ei ollut täysin valmis. Koskimies tosiaan palannut kentälle ja Koskimies nyt myöskin pallon saa. Pallo takaisin Lehtorannalle. Lehtoranta ei lähde päätyyn haastamaan, kun tilaa ei löydy, mutta Beijeri löytyy. Nyt Sara Beijeri tuomassa itse Suomea takaisin tähän peliin. No siinä hyvä oli vielä niinku, eihän siinä mitään, mutta ehkä isona viestinä niin nyt pitää niinku jaksaa jatkaa sitä puolustamista ja nyt seuraava hyökkäys Sara Beijeri hoiti siitä itse. Katsoo Sara Beijeri hyökkäysaikaa 7. Nyt mennään sitä isolation moodiin. 1 vastaan 1 mennään 3 sekunnin alueelle. Hyvin Ruotsi tekee kentän aattaaksi, mutta ei riittävän. Nyt oli Sara Beijeriltä hieno suoritus. Hän malttoi sen verran. No ehdottomasti ja se, että se pitää olla se ensimmäinen slaidi tän mittainen ja mennä siihen eteen ja sit kun hyökkää lähtee täysin, ei sulla ole oikeasti mitään mahdollisuutta ja siinä niin kun sen verran tuli sitä tilaa ja aikaa ja ehkä se, että miten Suomen rotaatio tuossa meni, niin se ei ollut ihan täydellinen. Beijeri, step back 3 pohjaan, eroa 12. Sisäpuolella käynyt, käykö nyt? No ei käy, vaan Suomelle jälleen kerran riisto. Beijeri ottaa 3. Naulaa 3. Terve! Jaha, no ei. Ottaa sisään, saa jokseenkin. Hyvä ekstra syöttö Beijeriltä. Hyvä harhautus myöskin Viitalta ja uudestaan Beijeri. Hieno liikkeen jatko, kaunis hyökkäys Suomelta. Siinä nähtiin kyllä, niin kun ei pysähdytty sitten. Hyvä vaihto tuossa pallottomassa screenissä Islannilta. Pounds tätä mismatchia haastamaan. Loistava poikkikentän syöttö Beijeri vastapalloon ja jälleen Sara Beijeri. Pelaa palloa sisään Holopaiselle. Puoliajalla kuullaan tosiaan Elina Koskimieheltä ja sitten myöskin Islannilta Sverrisdottirilta. Vaikeasta tasapainosta tuo heitto lopulta Jurianelta. Beijeri toiseen kenttä päätyy loppuun asti! Jorge! Siinä oli aikamoinen näyttö Saran urheilulle. Lehtoranta. Pallo Koskimiehelle, handoffilla takaisin Lehtorannalle. Sen jälkeen yrittää vapauttaa Beijeri ja Beijerin 3. Kyllä vain! Hienosti pelattu niin sanottu fleksipeli. Beijeri screenaa Pelanderia korin. Pelanderin screeni. Beijeri niin sanotusti ässää tuon palloskriinin takaisin oikealle puolelle. Hyökkäysaika 6. Beijeri antaa palaa! Ota siitä! Kautta 5 Skaara takaa. Annika Koskimies, Lehtoranta sisään, Holopainen, hyvä syöttö ulos, Beijeri antaa palaa! Sara Beijeri! 3. hänelle. Pulveren puoltaa tuosta paikan kärjestä Ollilainen. Vielä Beijeri. Nyt antaa palaa Sara. Beijeri kas näin! Tämäkin kertoo paljon pelaajasta vaikka vaihtamaan takaisin, hyvin vaihtaakin. Holopainen takaisin Lehtorannalle. Katsotaan saadaanko palloa sisään. Ei, mutta 3 pisteen paikka saadaan ja sinne menee. Ensimmäistä yritystä Beijeri onnistuu. Joo, kun sanoin, että itellä on rautoihin tämä heitto Beijeri. Malttaa jarruttaa, löytää Ollilaisen hieno heittoarroitus Beijeri. Antaa palaa ja sinne menee. Nyt oli hienosti pelattu 2 takamieheltä. Syöttö tuplausta vastaan. Roosa Lehtoranta ei onnistu, mutta saa pallon ulos Lindalotta. Hieno ekstra syöttö Beijeri uudestaan. No nyt. Suomen johto on 40. Yksi vielä vapaa-agentti, kun karsintapelejä pelattiin, mutta hän teki siis sopimuksen AEK Atenaan. Todella kova diili nyt, jos oikein